pitääkö se olla näin tiukalla? Ei se tarvi, mutta saa se olla. Joo, pitää vaan. No hyvä. Nuorilta käy eri lailla kuin meiltä papparaisilta. Ne jäi ne. Niin joo, ja vähän niin kuin lasten kutsut on nyt. Ai, että piirakkaa sävy sävyyn purjeiden kanssa. Ei kun tuo lautaset. Täällä saa maito vahtua. Mä en tiedä, missä sä sanoit, että sä tuot sitä maitoa. Että... Siinä samassa, kato, ei täällä ole mun tuomaan. Mä oon vastuulla. Eikö siinä ollut vettä? On, tässä on vettä. Eikö siinä ollut kylmää? Nostatko tota? Mun täytyy pitää jäähdytys yllä. Mä haen kylmää vettä. Vakea vesi jäähdytys. Niin. Mutta lohta en ole itse kalastanut, vaikka mä kalastanut. Se odottaa. Tämä puolella on raikkaampaa ja tuulipaikka on vielä tiukempaa. Pitää laittaa vähän tiukempaa. Joo, tiukena vähän sitä. Kato Sakari, toi tuolla, toi aukko tuolla, niin se on semmoinen mihin me ollaan menossa. Se, niin kuin se iso kaukasin reikä siellä, niin siitä me ollaan ajamassa ulos. Ai tuolla suoraan ees? Joo. Tuota purjevenettä kohtaan. Joo, mutta tuolla mistä toi kulkkari näkyy, niin se on pikkusaaren tuolla. Komeat tommoset Jeesus-säteet tulee vielä tuolta. Tommoset hienot Jeesus-säteet tulee tuolta. Joo, no, päästään kattoon niin sanotut enkelivalot. Joo. Mä kääntän, että päästään tuolta semmoseen kulmaan, että näkyy enkelivalotkin. Pidettyä se kulma, niin voitte päättää, että mikä on hyvä kulma, niin pidetään moottorilla siinä kohdassa.
Ajan kerran vielä ympäri, mä otan videoon nyt pelkästään. Ajanko mä lujempaa? Voit ajaa aika lujaakin sitten. Cause I eat me spinach, I'm Popeye the Sailor Man.